Ja näin pyörähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelmamme tulee täältä Kaisaniemen studiolta Helsingistä. Tervetuloa seuraamme. Tänään Tapani Suonto jatkaa aiheesta tyytyväisyyden siunaus. Sitä ennen näemme filmin One Wayn tekemästä naistenkotityöstä. Ja Esa Juutilainen kertoo, minkä tähden hän uskoo Raamattuun. One Way Mission aloitti työn hädässä olevien ja elämässään vaikeuksiin joutuneiden naisten auttamiseksi vuonna 1999. Tällä hetkellä järjestöllä on 2 tukea ja turvaa tarjoavaa asumispalveluyksikköä naisille. Toinen on Espoon Laajalahdessa sijaitseva Eveliina-koti, toinen lähellä Espoon Leppävaaraa oleva Elsa-koti. Sekä Eveliina-koti että Elsa-koti tarjoavat palveluita koko Suomen alueelle. Asukkaina on ollut vuosien mittaan kasvavassa määrin myös Suomessa asuvia eri maiden kansalaisia. Naiset tulevat kodeille oman kuntansa sosiaalitoimen antamalla maksusitoumuksella, jolla kotien ylläpito rahoitetaan. Naisten kotiemme pyrkimyksenä ei ole ainoastaan antaa katto pään päälle hetkeksi, vaan auttaa, että käsistä kadonneet elämän langat eheytyvät. Esimerkiksi perhesuhteet, asumisolosuhteet, työelämä ja usein koko elämän hallinta voivat olla hukassa. Kodin vastaava ja vapaaehtoisvoimin toimiva henkilökunta tukee sielunhoidollisesti ja arkisten asioiden ongelmissa ihmistä löytämään uudelleen sijansa yhteiskunnassa. Tavoitteena on saada toimintakyvyttömästä toimintakykyinen. Kotiemme kautta on kulkenut jo satoja naisia, joidenkin elämä on saanut lopullisesti uuden suunnan. Pettymyksiäkin on koettu, kun autettavat naiset ovat ajautuneet takaisin menneisyyden vaikeisiin kuvioihin. Joidenkin kohdalla repsahduksia voi tulla useitakin, mutta lopulta löytyy kestävä perusta, jolla elämänsä rakentaa. Ilo on suuri, kun joku kodin asukas saa opiskelupaikan, valmistuu ammattiin, saa perhesuhteensa järjestykseen tai velkansa järjestelyn piiriin. Kaikessa tässä kotiemme palkattu ja vapaaehtoinen henkilökunta haluaa olla tukemassa ja auttamassa. Kävely pitkospuilla yksin rauhoittuen taikka yhdessä asuintoverien kanssa voi tuoda pieniä valonpilkahduksia uuden elämän alkuun. Päivittäiseen rukoushetkeemme saa osallistua voimiensa ja mielenkiintonsa mukaan. Kukin saa tuoda rukousaiheita, kuunnella muiden ajatuksia, taikka vain istua hiljaa ja katsella. Taivaan isän luomukset ovat kaikki kuin värikkäitä perhosia, kukin omanlaisensa. Naiset asuvat omissa huoneissaan. Sen lisäksi kodissa on viihtyiset tilat yhteisille kokoontumisille ja rukoushetkille. Myös pihapiiri tarjoaa runsaasti mahdollisuuksia lepoon ja oman elämäntilanteen pohtimiseen. Kodeillamme asumisen edellytyksenä on täysi päihteettömyys ja halu osallistua kodinomaisen yhteisön arkisiin töihin. Asumisen runkona ovat yhteiset kokoontumiset, henkilökohtaiset keskustelut,
hengellinen viitekehys ja sosiaalisen verkoston rakentaminen. Yhteisö muodostaa turvallisen perheen, jossa aina löytyy tukijoita ja kuuntelijoita. Tällaisessa kodissa ihmiset tulevat toisiaan hyvin lähelle ja kontakteista syntyy usein pitkäaikaisia. Tavallaan se oli niin, että mä olin 11-vuotias, kun Jumala ilmestyi mulle. Ja mä kyllä, mulla ei sen jälkeen ollut mitään epäilystä, etteikö Jumala olisi olemassa. Mutta mä olin jotenkin joutunut semmoisen propagandan uhriksi, että Raamattu on epäluotettava ja se on ristiriitainen ja epäjohdonmukainen. Ja 15-vuotiaana mä päätin, että mä alan lukea Raamattua ja mä todistan, että se ei ole Jumalan sanaa. Mutta siinä sitten kävi just päinvastoin, että kun mä luin Raamattua, niin Raamattu todistikin, että minä olen väärässä. Monet asiat siellä Raamatussa, siellä oli kolme erityistä asiaa, mitkä puhutteli mua. Se, että mä tajusin, että Raamattu ei ole epäjohdonmukainen, se on hyvin johdonmukainen. Ja kun ajattelee, kuinka moni kirjoittaja sitä oli kirjoittanut tuhansien vuosien aikana, ja siinä meni sama juoni. Mä olin lukenut paljon kirjoja, mä harrastin kirjojen lukemista. Että se ei ollut mulle niin vaikeaa sen takia lukea Raamattuakaan, mutta mä olin tosi yllättynyt siitä, että se on niin johdonmukainen. Ja esimerkiksi mulle oli sanottu, uskontotunnillakin oli keskusteltu siitä, että miten eri evankelistat kertoo samat asiat aivan eri tavalla. Ja kun mä pohdin sitä asiaa, niin mä totesin, että ei ne niin eri tavalla kertoa, ne kertoo eri näkökulmasta. Ja samaan aikaan mä katsoin televisiosta semmoista ohjelmaa kuin Kanon sarja, vanhemmat sukupolvi muistaa tällaisen. Ja siellä oli auto-onnettomuus yhdessä oikeudenkäynnissä ja 5 todistajaa todisti samalla tavalla siitä tapahtumasta. Ja kaikki piti tapausta itsestäänselvänä. Kanon sanoi, että ei, tässä on jotain hämärää. Ei 5 todistajaa voi kertoa näin samalla tavalla yhtä tapahtumaa. Ja silloin mä itse tajusin sen, että sehän se kertoisi, että Raamattu on epäluotettava, jos nämä 4 todistajaa kertoisi ihan samalla tavalla nämä asiat. Kun jokainen ihminen näkee asiat omasta näkökulmastaan, omasta perspektiivistään, ja he kertovat sen asian, mikä heitä kosketti. Ja 3. asia Raamatussa oli se Raamatun lupaukset uskoville. Kun mä luin Raamattua ja mä näin, mitä Raamattu lupaa uskoville, niin mä ajattelin, että jos nämä toimii tänä päivänä, niin minäkin haluan uskoa tähän Raamattuun. Ja etenkin se Raamatun kohta, jossa Jeesus sanoi, että rauhan minä annan teille, minun rauhani sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydäminen olko murheellinen, älköönkö peljätkö. Niin mua kosketti se, koska mä tiesin, että mun sydämessä ei ole rauhaa. Mä tiedän, että Jumala on olemassa, mutta mun sydämessä ei ole rauhaa. Ja mä ajattelin, että mä teen mitä tahansa, että mä saan sen rauhan. Ja kun mä olin lukenut Raamatun 5 kertaa läpi, niin mä olin niin epätoivoinen. Mä joka aamu ja ilta polvistuin sängyn ääreen ja rukoilin, että mä tulisin uskoa ja että Jumala johdattaisi jonkun ihmisen mulla, joka voisi kertoa näistä asioista. Mutta niin ei käynyt. Sitten mä tulin niin epätoivoiseksi, että mä Hämeen Sanomista katsoin Hämeenlinnan Saalemin osoitteen ja kokoustapahtumat ja puhelinluettelosta sen kartan ja menin sinne kokouksiin ja tulin siellä uskoon. Ja kun mä lähdin sieltä, niin mä tiesin, että se rauha oli mun sydämessä. Mun jalat oli kuin irti maasta, kun mä lähdin. Ja sen jälkeen mä luin Raamattua ihan eri näkökulmasta. Mä oon lukenut 10 kertaa Raamatun läpi, mutta mä luen sitä sen takia, että mä rakastan sitä Raamattua. Se on mulle valtava rakas kirja. Ja kun ne lupaukset on mun elämässä toiminut, niin se on niin kuin suurinta mun elämässä se, kun mä luen Raamattua ja mä löydän sieltä jonkun uuden asian. Ja mä luen Raamattua, niin mä koen todella sinne, miten tämä piispa Luoma kertoo tätä, että Raamattu tutkii mua, niin mä koen sen monta kertaa, että kun mä oon Raamatun äärellä, niin mä oon Jumalan silmien alla ja Jumala tutkii mua. Ja David sanoo psalmissa 119, että minä iloitsen sinun sanastasi niin kuin suuren saaliin saanut. Niin mulla on se sama tunne, kun mä löydän jonkun uuden totuuden Raamatusta, niin mä oon niin kuin kalastaja, jossa on jonkun ison vonkaleen sieltä järvestä. No, täällä on varmasti sellaisia henkilöitä, joille Raamattu ei nyt aukea ihan yhtä lailla. Esimerkiksi itse on sellainen, että Paavo Pinomaan päivän sana-alueen mun alusta loppuun ja edessä on takaisin sitä, mutta että välttämättä en niinkään Raamattua, niin
mitä sanoisitte meille, jotka nyt sitten... Joo, mä uskon tämän asian, että silloin kun mä olin ollut 2 vuotta uskossa ja mä olin Raamatun äärellä polvilla, niin luen sitä ja Jumala puhui mulle siitä sanasta ja mä ihmettelin sitä, että miksi Jumala, mä sanoin Jumala, että miksi sä puhut mulle tällaisista asioista, niin silloin Jumala sanoi mulle, mä sanoin, että miksi sä et puhu niille, jotka opettaa muita, miksi sä mulle puhut? Niin silloin Jumala vastasi mulle ja sanoi tällä tavalla, että sen tähden, että yhtenä päivänä sinä opetat näitä muille. Ja silloin mä niin kuin pelästyin, koska mulla oli kauhean rampikuume. Mä en uskaltanut olla ihmisten edessä. Mä en matematiikan tunnilla pystynyt esittämään matematiikan teorioita seinällä. Ja mä sanoin Jumala, että tästä ei sit puhuta kenellekään. Ja niin siinä vaan kävi, että 17 vuotta meni aikaa, niin silloin mun elämässä tapahtui se muutos. Silloin Jumala antoi mulle semmoisen voitelun ja mä tiesin, että nyt Jumala on antanut mulle uuden tehtävän. Ja mut vaan niin kuin kutsuttiin siihen tehtävään. Olet nyt julistaja ja kiertelet eri puolilla. Keille haluat erityisesti sanoa jotakin siitä, mitä olet itse saanut? Se, mikä mua on puhutellut viime aikoina tosi paljon, on tämä Jumalan suuruus. Että Helsingin Sanomissa oli nyt vähän aikaa sitten siitä, että miten suuri tämä avaruus on. Että miten se on monta kymmentä miljardia valovuotta. Ja mä ajattelen sitä, että miten suuri Jumala meillä on. Että me ajatellaan sitä, että mä oon kuullut joskus ihmisten rukoilla, vai tästä kauankaan, kun joku rukouksessa ikään kuin neuvo Jumalaa, että etkö sä nyt ymmärrä. Ja mä ajattelen sitä, että miten valtava Jumala meillä on, että Jumala tuntee nämä kaikki, jokaisen tähden, kaikki tämän galaksin, kaikki, joka ihmisen solun ihmisessä ja kaikessa eläinkunnassa. Ja Raamattu sanoo, että Jumala tuntee meidän hiuksetkin, kuinka monta hiusta meidän päässä on. Ja mua on niin kuin puhutellut tämä Jumalan valtava suuruus ja viisaus, että me ei ymmärretä mitään Jumalan viisaudesta. Ja sitten me usein halutaan niin kuin neuvoa Jumalaa. Ja se, että me ei voida, jos me, mä ajattelen nimenomaan niitä ihmisiä, jotka etsii ja kysyy Jumalaa. Ja ajattelee sillä tavalla, että Jumala on vaikea löytää, niin todellisuudessa Jumala on paljon helpompi löytää. Mäkin ihan turhaa etsin Jumalaa tutkimalla. Ei me löydetä Jumalaa tutkimalla, mutta me löydetään sillä tavalla Jumalaa, kun me mennään Jumalan luo ja sanotaan, että tutki sinä mua. Ja silloin kun Jumala puhuu mulle meille, ja Jumala saa puhua meille, ja me tehdään mitä Jumala sanoo, niin ei se ole vaikeaa. On hirveän helppo olla uskossa, kun vaan tekee mitä Jumala sanoo. No täällä on varmaan sellaisia ihmisiä, joilla on murheita ja ongelmia ja ahdistusta ja kaikenlaista sellaista ja pohdiskelevat juuri tätä uskon kysymystä, niin mitä heille haluat sanoa näin päätteeksi? No, tämä onkin semmoinen mielenkiintoinen ajankohtainen kysymys mun elämässä, että olisi luullut, että me oltaisiin keskusteltu tästä asiasta aikaisemmin. Tässä 2 viikkoa sitten mä olin rukouksessa aamulla ja mä näen siinä hengessä erään naisen, joka on kyyneleet silmissä ja hän sanoo siinä, että ei kukaan välitä minusta, Jumala on mut hylännyt, Jumala ei musta enää välitä, eikä Jumala kuule mun rukouksia. Ja silloin Pyhä Henki sanoi mulle, että kuka sanoo tälle naiselle, että minä rakastan häntä. Mä itkin siinä, mä sanoin Jumalalle, että minkälaiseksi mun pitäisi muuttua, että mä voin auttaa tätä ihmistä. Ja silloin mä tajusin sen, että Jeesus haluaa auttaa jokaista ihmistä. Jeesus on kiinnostunut jokaisen ihmisen sairauksista, hädästä, tuskasta, mutta Jeesus etsii vaan niitä ihmisiä, jotka olisi kykeneviä olemaan hänen välikappaleitaan, jotka vois auttaa ihmisiä ja kertoa näille ihmisille, että hän rakastaa. Ja 2 päivää tämän jälkeen tämä nainen tulee rukoiltavaksi kokouksessa mun luokse ja sanoo, että kertoo, sanotaan ihan samasta sanasta sanaa saman asian. Ja mä ajattelen sitä, että jos me niinku tajuttaisiin, että nämä Jumalan kiinnostus ihmisistä, sääli ihmisiä kohtaan on niin suuri, että me ollaan niin pieniä, että meidän ei pitäisi ajatella omaa kunniaa, ei sitä, mitä ihmiset meistä ajattelee, tai pelätä, että me ylpistytään, kun Jumala käyttää meitä. Jumalalla on niin suuri kiinnostus auttaa ihmisiä, että Jumala haluaisi muuttaa meitä semmoiseksi, että hän voi meitä käyttää. Ja mä tiedän sen, miten Jumala on kiinnostunut ihmisistä, ihmisten tarpeista. Kerran mä näin semmoisen pojan nukkuvan, joka oli joutunut kokemaan valtavia taisteluja omassa elämässään.
hänen isänsä oli alkoholisti ja väkivaltainen ja hän oli nähnyt paljon sellaisia asioita, mitä lapsen ei pitäisi nähdä. Ja hänen elämänsä oli aivan rikki. Hän oli 5-vuotias ja hän pissasi joka yö sänkyynsä ja itki, huusi 2 tuntia yössä. Ja yhtäkkiä näen siinä hengessä, miten Jeesus katsoi tätä lasta ja sääli häntä. Sillä hetkellä mä ymmärsin, että Jeesus haluaa koskettaa häntä. Mä laskin käteni hänen päällensä ja mä tiesin, että nyt se on ohi. Seuraavan yön tähän lapsi nukkui ensimmäisen kerran koko yön siitä eteenpäin. Ja näin Esa Juutilainen kertoi uskoon tulostaan. Tämä hänen puheenvuoronsa oli nauhoitettu miestapahtumasta viime marraskuussa. Esa Juutilainen on yksi One Wayn opettajista. Kuulet hänen opetustaan muun muassa NET-opetuslapseuskoulussamme. Ja nyt on vuoro Tapani Suonnan. Hänen aiheensa on tyytyväisyyden siunaus ja se on jatkoa viime viikolta. Minulla on edelleenkin Jeesus ja hänessä on kaikki mitä mä tarvitsen. Armolahjojen tarkoitus on vain kirkastaa Kristusta. Ja toiseksi, en tiedä mikä oli tämän veljen kohtalon syynä. Voi olla, että Jumala koetteli ja katsoi häntä, mikä on hänelle rakasta ja tärkeätä. Mutta haluan sanoa tänään, että mikään asia ei saa tulla meille rakkaammaksi kuin Jeesus Kristus. Muuten se saa Jeesuksen murehtimaan. Raamattu sanoi, että kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Lahja ei saa koskaan olla tärkeämpi kuin lahjan antaja. Se on tervettä tasapainoista kristillisyyttä. Ja siitä meidän pitää kiinni. Ja kun rakkaus on tiemme, ei lahjatkaan vie meitä harhaan. Sillä tiellä myös unelmamme voi täyttyä. Jeesuksen rakastaminen ei ole alku, vaan se on kaiken keskipiste ja kaiken sisältö. Siihen kaikki kulminoituu. Ja kun näin saa olla, me ei langeta väärällä tavalla etsimään ja rakastamaan lahjoja ja unohda itse lahjojen antajaa. Me emme myöskään hairahdu tyytymättömyyteen, koska kaiken sisältö on Jeesus ja häntä me ei menetetä koskaan. Kun puhutaan armolahjoista, niin usein mainitaan yhtenä vaarana niiden keskellä ihmisen ylpistyminen. Ja se on totta, että me voidaan helposti tulla ylpeäksi. Monen palvelustehtävä on jäänyt kesken, kun ihminen on tullut ylpeäksi ja ottanut itselleen kunnian siitä, josta kuuluu kunnia Jumalalle. Olen näitä tapauksia nähnyt elämäni aikana useita. Mutta vaarana ei ole ainoastaan se, että me tulemme ylpeiksi, kun Jumala meitä käyttää tavalla tai toisella. Vaan vaarana on myöskin se, että me sivuutamme Jumalan. Ja se on vielä salakavalampaa kuin ylpeys. Kun ylpeys on kompastuksena, niin seuraus on usein lankeemus. Seksuaalinen lankeemus, taloudellinen väärinkäyttö, varkaus, petos tai joku muu, tai sitten eksyminen harhaoppeihin. Monet tällaiset on tuttuja vuosien varrelta. Ja näiden lankeemusten takana on usein hengellinen ylpeys. Raamattu sanoi, että ylpeys käy lankeemuksen edellä. Ensin tulee ylpeys ja sitten sen seurauksena Jumala sallii lankeemuksen ja pysäyttää ylpeän ihmisen. Mutta kun me sivuutamme Jumalan ja erehdymme sillä tavalla, niin usein seuraus on se, että me joudumme syrjään. Jumala siirtää ihmisen hetkeksi aikaa sivuun. 1970-luvulla Jumala puhui
Youth with the Missionin johtajalle Lauren Cunninghamille laivan hankkimisesta tuolle järjestölle. Tuo näky suuresta lähetystyötä tekevästä laivasta lähti vauhdilla toteutumaan. Varoja virtasi eri puolilta maailmaa. Suuret joukot ihmisiä ilmoittautui työhön ja mukaan tuohon laivan miehistöön. Se laivakin löytyi Pyhän Hengen ihmeellisestä johdatuksesta Uudesta-Seelannista. Se nimi oli Maori. Eräs yhtiö lupasi maalata laivan ilmaiseksi valkoiseksi. Se on valtava kustannus, kun laiva maalataan. Suuri valtamerialus. Eräs yhtiö ilmoitti, että me maalaamme sen ilmaiseksi valkoiseksi. Jopa Queen Elizabeth II:n sisustusarkkitehti tarjoutui suunnittelemaan laivan uuden sisustuksen ilmaiseksi. Tapahtui valtavia ihmeitä. Hanke herätti paljon huomiota, jopa maallinen lehdistö kirjoitti asiasta kertoen, että uskovaiset nuoret on saaneet Jumalalta lupauksen, että hän antaa heille laivan ja se tulee seilaamaan maailman meriä. Ja tätä prosessia seurattiin maailmalla ja erityisesti tietysti Youth with the Missionin työkeskuksissa kaikkialla maailmassa. Lehdistö raportoi, miten se eteni. Laivahanke näytti olevan merkittävä todistus Jumalan suuruudesta ja Jumalan uskollisuudesta. Profetia toteutui ja ympäri maailmaa oltiin vaivaimmin piirissä valtavan innoissaan tästä lahjasta, jonka Jumala on antamassa. Ja kun tuo laivahanke oli edennyt jo todella pitkälle, tarvittiin vain viimeinen rahasumma. Ja sekin oli jo luvattu. Ja oltiin todella innoissaan. Laiva oli siirtymässä Youth with the Missionin hallintaan virallisesti. Niin silloin tapahtui jotain yllättävää. Lauren Cunningham kertoo tästä kirjassaan, oletko se todella sinä, Jumala? Äkkiä katselin näkyä. Näin itseni seisomassa lähetysnuorten johtajiston edessä ja julistavan haltioissani, olemme saaneet laivan. Jumala on antanut meille rahat maorilaivaa varten. Joukko riemuitsi heiluttaen käsiään ja huutaen. Sitten aivan yllättäen näin hahmon seisovan varjossa vasemmalla puolellani kenenkään huomaamatta häntä. Katsoin tarkemmin hänen kasvojaan ja näin, että hän oli murheellinen. Sitten vasta tajusin, hän oli Jeesus. Olimme jättäneet hänet huomioimatta. Me hurrasimme laivalle unohtaen Jeesuksen. Hautasin kasvoni vuoteeseen pystymättä poistamaan tuota kauheata näkyä. Oi Herra, anna anteeksi. Pian tämän jälkeen tapahtui käänne. Laivahanke olikin täydellisesti vastatuulessa. Mies, joka oli jo luvannut rahat tuota viimeistä summaa varten, ei koskaan toimittanut niitä. Sadat nuoret, jotka oli asuneet laivalla pitkään ja kunnostaneet sitä, määrättiin poistumaan sieltä. Lopulta Youth with the Mission luopui koko laivahankkeesta. Se ajoi karille ja menetti valtavat rahat, jotka oli annettu käsirahana tuosta valtamerialuksesta ja käytetty myöskin sen kunnostamiseen. Kun Jumala käyttää meitä, ystävät, ja antaa meille erilaisia lahjojaan, vaarana ei ole vain ylpeys. Vaarana on myös se, että me sivuutamme Jeesuksen ja unohdamme hänet. Jotta näin ei pääse kohdallasi tapahtumaan, jotta näin ei saa tapahtua meidän seurakuntamme ja One Way Missionin kohdalla, muista pari asiaa. Ensinnäkin tyydy siihen, mitä sinulla on. Ja ymmärrä, että kaikkein suurin aarteesi on Jeesus Kristus. Ja kaikki, mitä ikinä hän sinulle antaa, kaiken tarkoitus on ainoastaan kirkastaa häntä, jonka sinä jo omistat, Jeesusta. Ja kun Jumala antaa sinulle uutta, on ne sitten armolahjoja tai joitain muita lahjoja, joku erikoinen kutsumus, älä lähde korostamaan lahjoja, vaan lahjojen antajaa.
onnellinen elämä ei ole lahjoissa, vaan siinä suhteessa, joka meillä on Jeesuksen kanssa. Ja siitä meidän tulee pitää kaikissa tilanteissa huolta. Siunausten keskellä samalla tavalla kuin pettymysten keskellä. Mä olin itse nuorena vuosia Youth with a Missionin työssä ja olin mukana Espanjassa Euroopan työntekijöiden konferenssissa, kun Lauren Cunningham kertoi uudesta laivanäystä, jonka Jumala oli antanut. Siellä siunattiin silloinen Euroopan työjohtaja Don Stevens vetämään tätä uutta laivaprojektia. Jumala herätti tuon laivaprojektin kuolleista ja laivan nimeksi tuli Anastasis, joka tarkoittaa suomeksi ylösnousemus. Tuo näky kuoli täydellisesti, mutta sitten tuli ylösnousemuksen aika. Tämä laiva vaeltaa tänäänkin maailman meriä. En tiedä, onko Don Stevens edelleen sen johdossa, taitaa olla. Muutamaa vuotta aikaisemmin eräs vaivamin työntekijä oli soittanut Lauren Cunninghamille ja sanoi näin: olen juuri lukenut Lasaruksesta. Luin jakeen, missä Jeesus valitsi olla parantamatta Lasarusta, vaan hän odotti, kunnes hänen ystävänsä kuolisi. Sitten hän herätti Lasaruksen kuolleista. Tässä tapauksessa ylösnousemus toi enemmän kunniaa Jumalalle kuin parantuminen. Näin tapahtui myös tuon laivaprojektin kohdalla. Mutta se oli, ystävät, kipeä tie. Se oli kipeä tie sadoille, tuhansille Jumalan palvelijoille, tuolle lähetysjärjestölle. Parempi tie on se rakkauden tie, josta Paavali kirjoittaa Korintolaiskirjeen 13. luvussa. Se tie varjelee meidät niin, että Jumala voi meitä myöskin siunata. Ja tähän päättyi ohjelmamme tällä kertaa. Jos et nähnyt viikko sitten lähetettyä ohjelmaa, niin voit käydä katsomassa TV-arkistostamme alkuosan tähän Tapanin opetukseen osoitteesta www.onewaymission.fi. Pääset tuonne arkistoon. Siunattua viikon jatkoa. Nähdään ensi viikolla.